täällä ja tää on bounty numero 9. Palkkiota tänään metsästämässä rottade. Tuttu jo aikojen takaa. Ja on pyyntimies. Ja kuten maailma onkin niin ihmeellinen, niin yhtäkkiä kun rottade vastassa, niin IT-tuki rottade on hoitanut tähän videoon kuuluvan mikkiyhteyden. Heipä hei sinne kauas pohjoiseen. Morola, nyt kuuluu. On se ihmeellistä. Rottade on prosenteiltaan toiseksi kovin, joka tähän mennessä vastaan asettuu, kun ykkönen tietysti AR89 ja kakkonen oli Elemi83, niin Rottade asettuu siihen väliin ykkösdivarin arvioidulla voittoprosentilla 85. 44 liigamestaruutta. Ja no, statsit näkee tossa, että joo, siis joo. Yeah. Joo, mä oon koettanut Rottadeet vastaan pelaa 2 peliä legitisti, mutta mä oon hävinnyt ne molemmat, joten niistä lähtökohdista tältä jengi näyttää. Movi Paveski, jätkä vetänyt sen paketista. Siis, joo. Mitä muita? Onko tää Paveski sun paras veto? Mitä muita sä oot vetänyt? Onhan mä Malkkinin. Nonni, Kesel Paveski modernista, se jatkuu näitä moveja on, ja näistä kaikista on, no melkein, en mä tiedä tosta Greitsistä, mutta kaikilla muilla on ainakin jonkunlainen totymahdollisuus. Wheeler, Duchesne, Kuznetsov, Krejci, Backes, Kreider, Perry, Kessler, Hall. Puolustuksessakin on näitä. Ei ehkä Bäristä, mutta noista muista kyllä tulee toty. Tai no en mä tiedä myristäkään, mutta noista Klingberg, Brody tulee varmasti. Seabrook, Kostis, Behr siellä. Mitä sä teet tuolla normi Seabrookilla tuolla? No siis, se johtuu siitä, kun vähän laittoi joskus vähän yli viikko sitten lihoiksi 1,2. Aivan, niin. Moby Bishop maalissa. Kai sä tiedät, kuka mulla maalis? Mason. On, mulla Mason. Sun pitää saada one-timerit sitten. Suorat vedot ei mene, se ottaa snipit kiinni. Ottaa snipit kiinni. Ottaa, katsotaanko. Joo, no niin. Ei, nauhoitus on mennyt vasta kuin 8 minuuttia, ei tässä mitään. Nyt alkaa äänikin vähän laskea tässä illan mittaan. Ai. Voice crack alaspäin. No niin, kotivieras, oliko mun... Oi. Kotiin. Sulla on ihan hienot noi vieraspaidat. Meisoni murhaa. Sä murhaat sen. Eiks niin? Kyllä sä teet mulle ainakin 8 maalia. Kyllä sä teet. Niin, kyllä sä oli. Pystyt siihen. 85.2. Elemillä oli alle 80% pisopilla. No niin, siitä lähtee pelikäyntiin. Nopeasti kessä sieltä kiekkoon. Hyökkäysalueelle tullaan nopealla tahdilla. Milloin tulee eka maali? Kestääkö edes minuuttia? Eka kiekon riisto siitä niin. Mä koitan tunkea sitä kiekkoa siihen niin, mutta se ei onnistu, sä pyörität sen kulmaukseen. Potti ottaa kiekon pois. Syöttö oli ihan epäonnistunut. Nostat paineita. Mä sain kiekon ekaa kertaa. Oi, kala. PM, kohta tulee PM. 1-0. Aloituskeskittyminen. Siinä on semmoinen upward-hiljaisuus. Oliko toi lätty? Älä sano, että se oli lätty. Kiekon menetys siitä. Ei, Mason ottaa. Siinä on snaippipaikka. Blokki. Myers. Pituutta löytyy. Kiitettävästi. 2-0. Tää on kyllä Kevin Hayesin nelosketjusta. Brutaal. Hei, mä tein muuten edellisessäkin pelissä. Vampamberit menee kyllä nyt. Bishopille. Ai. 3-0. Tää ei oikein sujuun. Ensin se snipe pois. Ja se blokkas. Hyvä. PM. Muistetaan, sulla oli se juttu, että aina jos piti olla mikkikeskustelussa kesken peli, niin sit se ei mennyt hyvin. Tai jotain. Niin, eiks tää ollu, sä oisit voinu ottaa tän matsi ilmankin. Niin. Edellisen kerran kun meillä oli tolppa, mikit käynnissä, niin silloinhan mä jyräsin sut niillä mun biisteillä ekan kerran. Muistaaks se masoni homma. PM. NR15. Niin. Sä kotit räpylälle. Ekaa vetoa varmaan. Ai, avautuu paikkaa. Aika inhottavasti pakko ottaa jäähy. Ei mee, ei osu sopit. PM.
Ja nyt sä tulit ja sidoit ton mason. Tuota ei ota ikinä kukkaan maailma, että nyt näköjään mene sinne ottaa sen. Teikö nää Eemilia vastaan lämärisettelua? Tei. PM. Se olikin se ainoa ilonahe siinä pelissä, se oli muuten aika brutaal. Ei mee! Ei mee! Eka jälkeen 3-0. Sä pärsit paljemmin kebabia magneettiin vastaan, oli 4-0 eka jälkeen. Mut sulla on taas enemmän hyökkäysalue aikaa. Siis ihan sama mitkä on ne lukemat. Mä en vaan voita teitä vastaan niitä hyökkäysalue aikoja, koska siis... Ei. Ja sit muistakaa tota... Rottadel on parhaimmat tekosyyt tähän asti. Varmaan vielä pitemmällekin, että minkä takia tässä pelissä voi nyt mennä näin huonosti tämä kenties. No, mä en nyt pelannut 5 päivään. Joo. Ja silti sieltä tulee nöyrä. En oo pelannut 5 päivää, kohta maali. Kattokaa. Ei, menee yli vaan. Brutaal. Just tosta samasta paikasta sitten... kebabbi teki myös. Siis tosta ei olisi pitänyt tulla maali. Sulla olisi pitänyt ehtiä sieltä mun päälle. Siis ei sen toisena jää kimppuun. Mun nostusperhe oli vaan maalin takana. Ja sitten taas naipin eteen. Ei se blokkas sen, mutta kun mason. Ei saanut kiekkoa matkaan tosta. Oi, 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 oi. No. Aivan uskomaton pelastus. Vain jäähy. Nyt kyllä. Niin, mutta siis tuo oli ihan varma rankkariin. Mä olin tekemässä semmoista movea, joka menee aina. Mut kun se mun heittäytyminen oli niin evin hieno siellä. PM. Mun esti kyllä nautuksen aikana PM. Aina kun kiekko on lähellä maalia pomppimassa. Ei mee. No. Nyt on kyllä taas semmonen harmaa vaihe ollut tässä pelissä. Mihinkö se päättyy? Masonin ottamiseen. Peli vasta puolessa välissä. Mutta Masonin on nyt ollut vähän semmonen. Nyt kyllä olis pitänyt. Mulla on siis samanlainen paikka kuin tuos. Pakko ottaa näitä jäähyjä, okei. Sä oot turvata tuo sun meisoni. Niin, koska siksi tää onkin boostijengi. Pitää olla vaikeuksia olla tän kanssa yleensäkin. Se on se tarkoituskin tässä. Okei, sit taas. Paikoille. Ei. Nonni, sitten se meni sinne kilvelle ja sieltä se vaan tulee. Eka suora laukaus. Elemikin pisti 2 lämäriä mulle. Se oli kyllä... Oliko se McDonald's maalis? Joo. PM. PM. Mä Johan kuitenkin vielä. Johanna. Mä oikein en muista enää, kun sä oot tehnyt niin paljon maaleja. Sä voitat tän 3 erän 7-0. Siinä on haaste. Niin oli. Oho. Okei, sit 2-1. Mason. Ei mee. Mason. Räpylä. Mikähän tuolla Masonille tois? Mulle taas tolppa. Siis nyt kyllä. Siis tuo oli kyllä eka tolppa. Ei mee. Vaikka mä annan sulle ihan vapaan paikan. Tuo oli kyllä ihan väsynyt tuo grindi. Jos selityksiä tarvitaan. Niin, selitykset on parhaita. Kootut selitykset. Niistähän se pyhät kirjatkin kasataan aina. Väärälle puolelle mun mielestä. Mä en ole varmaan kertaakaan jakanut tällä masonin kiekkoa pois, koska se on raitti. Mä en ole niin kuin tottunut jakaa sille kiekkoja. Hienoa, vihdoinkin mä pääsin taas boksiin. Mä olin odottanut tätä. Mä olisin halunnut rikkoa sen magneettiin vastaan otetun ennätyksen. Se 10 jäähyy. Se olisi ollut hieno paikka. Mason. Tuo Mason niin se tulee niinku vastaankin tuossakin tilanteessa. Nyt on kyllä läpi. Melkein PM. Enää 4 minuuttia jäljellä. Kyllä sä sieltä tuut. Nyt tsemppii tähän loppuun. Sieltä snaippi sisään. Mason ottaa. Aikalisä. Pitää se testi. Hyökkäys oli aika jyräys. Pomppii.
Ei vaan. Sieltä läpi. Ratkaisu. Tämä oli onnistunut ottelu, mutta kun vastustajan pelituntuma huomioon ottaen, niin se oli ok. Vielä se Klingberg tulee sitten. Viimeisen minuutin nousu. Ei, mutta ei se vaan mene. Ei se ole Masonille vaan mene. Ei niin. Näin se päättyy. Mä mietin Puntilan tapausta. Sehän taktikoi ja sanoi, että se ottaa matsin vasta, kun se jengi on vähän parempi. No, sillä on tarpeeksi hyvä. Mut oisko sunkin kannattanut? En tiedä. Kyllä musta vähän tuntuu siltä tois. Kun toi sun suoritus, mä muistan, kun mä pelasin sua vastaan, voidaan katsoa ne muut tulokset. Et myös olit pelannut aikaisemmin tätä jengiä vastaan, sä olit voittanut mut silloin. Sä voitit mut myös sitä perusjengiäkin vastaan. Et tää on niinku, vähän niinku 1-3 oli tässä niinku, ja otteluvoitot on niinku sinne päin 2-1 ehkä, niinku vois sanoa näin. Niinpä niin, katsotaan näistä statseja, näissä oli perusmeininkejä ja nää hyökkäys oli aika. Hävisi reilusti, taas. Taklaukset voitiin reilusti, taas. Ja aloitusvuototkin taas hävisi. Mä läpiäät 1-1. Tää ei sit niinku muita sitä Bjukstadin veiviä niinku ei luokiteltu läpiäjäksi. Jaa has. Mut kyllä tosta hyvä matsi saa tonne. Tää oli kuitenkin tasan. Eikä ne snaipit vaan menny. Siis ne ois ihan varmasti menny, jos mulla olisi ollut joku ihme Dubnikki siellä. Varmaan McDonaldillekin ois menny. Mut Mason on nyt täys 2 sekaspelissä näyttänyt. Se on aika hyvä. Sitä kannattaa peluttaa ajatus. Tää oli tää aika ihmeellistä, että kun tässä oli nää alkumatsit. Tää oli niinku osa 9. Ja no ekat 8 oli mennyt vähän niinku silleen, että kattellaan. Mut nyt niinku kaikki on selvää, että niinku Rotan IT-tuen ansiosta niinku saa tän mikkihomman kuntoon. Ja sit saa tän maalivahtihomman kuntoon. Sit saa oman pelinkin kuntoon. Niin nää ekat osat nyt meni vähän tälleen niinku huumassa tälleen. Ja mehän oltiin ryhmässä tuolla, et se just oli tässä se juttu, että se toimii kai vaan jos on ryhmässä. Mut nyt sanotaan kai näkemiin tältä, ettei tästä tuu ihan yli vartin mittaista. Koska mä voin luulla, että tästä voi ihan hyvin tullakin vartin mittainen, jotenka poistetaan paikalta ja GG. Noin. Ja se oli siinä. Nyt voit ottaa makeerikin voitit. Se oli, mä luulen, että tää oli nyt vaan tämmönen tuurikeikka. Että